No niin, tervetuloa tähän lehtitilaisuuteen. Hypo Vimpeli ja tällä kertaa voiton vei Vimpeli, lukemi 73-79. We start from the players. Brianna, congratulations on the victory. Thank you. What is the first feelings or thoughts from the game? Going into this game, we knew this was a must win for us. So the whole week just preparing, we knew that getting into playoffs, this was a really key win that we wanted to have. And that just kind of was the plan going into it. I think that it was just a really awesome game, battling back and forth. We got down a little bit in the first part, but we just knew that we have to win this game, so we kept pulling together. We stayed positive. I think a huge statistic for us is our turnovers. That's something, being a younger team, we've really been working on, so we were pretty happy with only having 14. And then you compare that with our 14 steals, being aggressive on defense towards the end, and I'm just really proud of our team that we kept fighting, because, I mean, look at, they have 5 players in double digits. It was just up and down game the whole game, but really, really proud of the girls that we were able to get a good team win and stay together. And we, Alexander Stelfox, we really needed her to have a big game today, and she came through. And it was just a great team win, I think. If you would need to make like one key point, what was the victory? What made you win today? Victory. I would probably honestly have to say our turnovers. I think we've struggled in the past in that really finishing games in the fourth quarter. And we kept our composure, and I think that would probably be our biggest key, is just keeping our composure and playing our game in the fourth quarter. Is there any questions for Brianna? Ei ole kysymyksiä, okay. Thank you. Then we go to Hypo. Yep. Mennään suomeksi tästä eteenpäin, ja Henna Lindholm, onneksi olkoon, sä pelasit hienon pelin pitkästä aikaa. Kiitos. Naisten joukkueesta, ja mahtavaa nähdä sut kentällä. Mikä fiilis pelistä? No, totta kai harmittaa, että ei ihan voitettu, kun alkuun tuntui siltä, että se peli olisi ihan hyvin hanskassa, mutta sitten jotain kävi. En tiedä, että väsyttiinkö vai mikä, mutta kaveri juoksi ja sitten rankas ja vei voiton kotiin. Mitäs tuntui pelata Vimpelin vaihto jossain vaiheessa peliä sitten paikkapuolustuksen, niin miten tuntui pelata paikkaa vastaan? Niin, ehkä me vähän jäätiin sitten seisoon liikaa. Pallo liikkui kyllä ihan hyvin, mutta sitten se oli ehkä enemmän sitten, että heitettiin nyt kolmosia vaan, ja sitten kun ei uponnut, niin sitten ei tullut pisteitä. Mm-hmm. Onko Hennalla kyssäreitä? Olisi toi just tossa pinnaa sulla ennätys. Varmaan. Joo. Hyvä heittopaika oli tänään. Huomenna samalla sykkeellä sitten kätsiä vasta, eikö vaan? Joo. Brianna, good luck for tomorrow's game. You are playing against Pyrintö. Yes. Thank you. And maybe we'll see in the finals then. Plan. Yeah. All right. Have a good trip. Kiitos Hennan. Tsemppiä huomiselle. Yes. Sitten jatketaan coacheihin ja Vimpelin veto. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Mitäs tunnelmia, fiiliksiä pelistä? No tietenkin on hyvät tunnelmat. Niin kuin Brianna tuosta sanoi, että tosi tärkeä voitto meille. Kun me ollaan nyt tietysti asetettu tavoitteeksi, että me päästään 8 joukkoon ja pudotuspeleihin. Ja tällä nykyisellä pistemäärällä, mikä meillä oli ennen tätä peliä, niin ei välttämättä olisi siihen päästy. Että tosi iso voitto meille, ja tietenkin ollaan tosi tyytyväisiä, että saatiin se voitto sitten lopulta aikaiseksi. Just näin. Vielä palaan siihen paikkapuolustukseen. Oliko se teillä jo niin kuin etukäteen suunnitelmissa? Että... No ei se sillä tavalla etukäteen, että sitä tullaan pelaamaan noinkin paljon. Mm. Että edellisessä pelissä, Vimpelissä pelattiin myös paikkapuolustusta ja varmaan odottivat, että saatetaan sitä pelata. Ja no se toimi ihan hyvin, että saatiin kuitenkin sillä pysäytettyä Hyvinkään alkurynnistys. Me oltiin vaikeuksissa taas alussa. Mutta sitten paikkapuolustuksen myötä päästiin peliin mukaan ja se toimi tänään. Ja tietysti jos vastustaja heittää tai olisi heittänyt paremmin, mitä he tänään heittivät, niin sitten olisi peli voinut päättyä toisinpäin. Mm-hmm. Onko jotain muita, ketä haluat pelaajista nostaa kuin Briannan? No joo, amerikkalaiskolmikko pelasi nyt oikeastaan ensimmäisen kerran sellaisen melko tasaisen ottelun, että he kaikki onnistuivat melko hyvin. Kaikki teki lähemmäs 20 pistettä, 15-20 pistettä teki kaikki. Eli heiltä hyvä tasainen esitys, ja Stelfox pelasi parhaimman pelinsä meidän paissa toistaiseksi. Myöskin penkiltä Ninni Salmi
toi sieltä erittäin hyvän panoksessa 9 pistettä huikealla prosentilla, että se oli kyllä voitoavain. Ja en voi olla sanomatta, me ollaan sarjan kärkitilastossa pallon menetyksissä ja tuota, niin nyt niitä on ainakin tilastoissa vaan 14, että se on meille tosi hyvä määrä. Onko jotain, mitä Hypon pelissä, tota, joku asia, mikä jäi sieltä mieleen? No, Hypo on iso joukkue ja kori alla me ollaan oltu monesti vaikeuksissa. Ja tänään pelin alku näytti taas siltä, että samat vaikeudet jatkuu ja jotain nyt piti yrittää tehdä. No, nyt kokeiltiin sitä paikkaa ja se onnistui ihan hyvin. Nyt tietysti meidän näkökulmasta ja sen kummemmin. Tiedät, Hypo pelas tietysti isolla joukkueella, niin kuin ne vähän odotettiinkin. Ja meillä oli tarkoitus tietysti juosta paljon ja ajateltiin, että me pystytään avokentän lähijät voittamaan juoksunopeudessa. Ja tota, siinäkin mun mielestä onnistuttiin ihan. Tuleeko lisäkysymyksiä vielä? Ei ole mitään. All right, sitten siirrytään Teroon. 6 pinnaa takkiin tänään. Mitkäs coachin fiilikset? No ei nyt mitään positiivinen, että niin kuin Impeli pelasi todella hyvin, just ne teki niitä asioita paljon, mitä ne osaa tehdä, eli nopeata juokseen ja tota, en tiedä, paljon olisi kiva tietää semmoinenkin tilasto, että paljon tuli niin kuin noista nopeista koreja, niin mä veikkaan, että se on aika iso lukema, että me vähän jäätiin sitten niin kuin telineisiin siihen niin sanotusti, että ei päästy alas juokseen riittävän nopeasti. Ja tota, mä tiedän, paikkapuolustus, se nyt oli totta kai tiedossa, että sieltä tulee paikkaa mahdollisesti meitä vastaan ja nyt vaan tuntuu, että pallo liikkuu välillä tosi kivasti ja mut suurimmaksi osaksi niin kuin sit taas pallot ja pelaajat ehkä vähän pysähtyi ja sai paljon kosketuksia niin kuin silleen, ettei saatu suoraan syötettyä esimerkiksi sisään ja aina siellä oli joku käsi edessä ja tota, sitä kautta sitten ei saatu sitä omaa peliä ehkä käyntiin. No mut hei, Kaisa Höök saatiin tänään takas tuota kokoonpanoon, niin milläs fiiliksellä? Oliko kiva, kun Kaisa oli? No totta kai kokemusta saatiin siihen, että ihan hyvä juttu sekin. No mutta huomenna Kätsi sitten. Joo. Sinne lähdetään hakemaan pinnoja. Sinne lähdetään. Olisin mieli. Onko kysymykset Terolla? Ei olisi taululla uskonut, että se kääntyy tolleen. Nyt varmaan itse kääntiä. Ei tietenkään sitä toivoa, jatkunut. Tai sanotaanko, että ensimmäinen erä tai aloitus oli aika hyvä, niin. Hyvä pallo. Että näin nyt kävi tällä kertaa. Semmoisia ihmeputkia 08 ja 07 ja tuommoisia siellä lopussa. No joo, ja 12-0 näyttää olevan tuolla. Että niin. Ne on aika pahoja. Jos semmoisia tulee liikaa pelissä, niin yleensä tietää, että kumpi voittaa ottelun. No mut hei, ei muuta kuin hyvillä mielillä. 3 kierrosta jäljellä runkosarjaa ja sitten päästään maailman joukkueen pudotuspelejä pelaamaan. Ei muuta kuin senttiä loppukautta. Kiitos. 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 Kiitos.